Smile where your heart is ekki. Smile kata jarramekki. Uetamarauta. Päivä. Sitä samaa. Päivä. Rauhallista vappua. Tuolla kulman takana on kolme humalaista. Jaa, no se ei ole varsinaisesti mitään uutta. Sitä paitsi Suomi on siirtynyt kesätapoihin, niin että kaikenlainen tommonen kevytmielisyys ja vapaampi käytössä on sallittua syyskuun viimeiseen päivään saakka. Niin, mutta yksi niistä makaa tuolla kadulla. Jaa, pitkittäin vai poikittain? Pitkittäin. Joo, no kyllä sä silloin mahdut siitä ohitte noitten kärryjäs kanssa. Eikä se on parasta, että käydään kattomiseen. No mennään. 4-2. 4-2, kuuntelen. Jos se kapina sattuu alkaa, niin pyytäkää niitä vartoa huomiseen. Sillä me poistutaan nytten valvontapaikalta poimiin ensimmäiset noi vappuväsyneet. Niin että pankaas tuulettajen putkat ja sitten hakekaa pari lautallista noita säilöönottoplanketteja ja olkaa valmiina muovihanskat kourassa, sillä työtä tekevien raskautettuja ja opiskelijoiden ilojuhla on julistettu alkaneeksi.